kaikki. Tänään mä alan pelaa Robloxia. Pelaan semmoista lempparia peliä. Katsotaan mikä se on. Se oli... Tämä. Se oli tämä. Joo. Tästä mä tykkään eniten. Ja mä voin näyttää mitä tässä voi tehdä kaikkea. Niin kohta näette. Katso tätä. Minkälaisen voisin mennä? Mihin mä voisin mennä? Laita kommenttiin, jos haluat omenaan tai tähän tai tähän. Laita sit kommenttiin mihin mä voisin mennä. Sama täällä. Laita kommenttiin tähän vai tähän tai tähän. No, kyllä mä nyt valitsen, että mä menen tohon omenaan ensimmäisenä. Okei, aloitetaan. Tää on vähän vaikeeta. Tää mä yritän. Tää lähtee elämä. Apua. Mä pelottaa. Apua menee elämään. Tonne. Noin. Tosta tuolle. Ei. Näitkö sä miten lähellä toi oli? Mutta kuinka mä menen tässä? Jos sä haluat tähän peliin, niin ota mut kaveriksi, seuraa mua ja ota mut kaveriksi, jos sä haluat tähän peliin. Jos sä haluat tähän peliin, niin seuraa mua Robloxissa, ota mut kaveriksi. Ja se, että sinä tilaat mun kanavan ja se, että kun ja kommenttiin, jos tykkäät tästä. Okei. Otetaan mennä tosta. Noin. Melkeinpä. Tuossa on vielä pitkä matka. Katsotaan, onko tää pitkä video tai ei. Katsotaan. Näitkö sä sen videon, kun mä yritin... Näitkö sä sen, mitä mä tein? Oliko se 2 päivää sitten? Ei, se oli eilen, niin näittekö sen videon, kun mä tein vähän niinku tämän mallista video, kun mä olisin. Niin siinä oli näitä omenoita, niin mä tein sen videon. Jos te näitte sen videon, missä oli näitä omenoita, mistä mä hyppisin, niin laita kommenttiin tähän videoon, jos olet nähnyt sen videon, mistä mä nyt kysyin. Okei, mennä tonne. Ja näistä omenoista taas. Mä en halua hävitä. Onneksi mä sain sen läpi. Mutta otetaan tosta mennä ja lopeta. Akku vähän on vähissä, katsotaan ehinkö mä. Ei! Mutta mä laitetaan paussille ja yritän päästä sinne. Mä nyt oon tässä taas. Ei. Niin lähellä. Tuo oli vähän vaikeampi. Mä oon saanut tän jo 1 kerran tehtyä tän kentän. Joo, niin kaikki. Tästä vielä mennään. Please. Please kattokaa tämä video. Niin jos te katsotte tän ja otatte mut kaveriksi, tilaatte mun kanavan, otat mut kaveriksi, seuraat mua, niin mä voin seuraa sua ja tilaa sun kanavan. Ja mä voin antaa sulle vaan 1000 Robuxia. Oikeesti mulla on sen verran. Jos otat mut kaveriksi. Joo, kaikki.
tosta. Ja mennään tosta. Ei, please. Yes! Okei, sitten mennään tonne. Sitten tänne. Kato miten lähellä mä oon. Tuo vasta on se maali. Ei se edes kestä mitään 20 minuuttia edes voi kestää. Mä teen semmosen videon, missä mä teen nämä kaikki kentät. Jos pystyn. Nyt mulla tehtiin jo omenakenttä. Sitten me tehdään tämä kenttä. Okei. Sitten mennään tonne. Taas. Tonne. Mä ehkä taidan tehdä pari kenttää. En oo ihan varma. Jos mulla on aikaa. Ehin tehdä sitä ennen kuin akku loppuu. Ensin mä katon loppuuko 19. Mä en tässä ihan hyvin ehkä tekemään kaikki. En oo varma. Ei! Miksi toi teki tolleen? Mä taas laitan ne bossille ja yritän päästä sinne. Noniin, nyt mä oon tässä. Approach. Yes! Tosta. Niin, easy. Toi oli helppo. Tosta. Noin. Ja noin. Okei, sitten mennään tonne. Ja sitten mennään tuosta tolleen hype. Miten mä pääsen tonne? Haloo. Tänne näin. Miten lähellä toi oli? Siis ihan oikeesti. Ei haittaa. Onneksi mä sain sen läpi. Joo, noin. Tosta noin. Tää on niin helppoa. Miten kaikki osais tän? Mutta mä lupaan, että minä vaan teen 3 kenttää tähän videoon. Varmasti mä en tehdä 3. Mä teen vaan 3. En tee kaikki. Joo. Niin, mutta sä voit sitten tehdä itse ne toiset 3. Tehdä itse. Ja laittaa YouTubeen, niin mä voin ne kattoo. Ja mä voin laittaa siihen vaikka viestiin. Ja liike siihen. Oh my god. No, vähän elämää lähti. Noin. Eikö sitä jotain? Ei. Tää kestää yli 10 minuuttia. Tää video. Varmaan. Ja tosta noin. Noin. Tosta. Tolleen. Harmi kun mä oon tehnyt niin vähän videoita, mutta kyllä mä pystyn siihen, että mä teen paljon videoita. Mä rupeenkin tekemään paljon videoita, että mä saan paljon tilaajia. Te syy. Mutta please, voitteko silti tilaa mun kanavan, että mä saan 400 tilaajaa. Please, yrittäkää. Voi hitsi, mä tipuin, mutta mä taas laitan paussille, että mä pääsen tonne. Noin, mä sain sen kentän tehtyä. Jee. Sitten on viimeinen. Voitte tehdä mulle videon, kun te teette noin 4. Okei. Mutta jos te haluatte, että mä teen niistäkin sitten videon, jos mä ehin. Jos mulla on aikaa ja akkuu sen verran, että mä ehin tehdä noin 4, niin sitten mä voin tehdä ne.
Katsotaan ehinkö. Katsotaan kun multa loppuu akku. Jos loppuu. Tosta. Jos mä en ehdi niitä kaikkia tehdä, niin sä voit itse tehdä ne. Ei kakkaa! No, laitetaan paussille. No niin, mä oon tässä taas. Ne, tosta. Noin. Tonne noin. Mikä tää oikeesti on? Toi? Ei! No, en mä kannata laittaa tätä paussille. Tää on pakko jatkaa. Yritän osaa tehdä. Mutta kaikki. Mä en nyt aio tehdä niitä 4 videota. Anteeksi kaikki, mä en ehdi tehdä niitä 4 ja oikeesti. Mä nyt teen niitä, mutta mä teen tän viimeinen, niin video loppuu sitten. Mistä toi tiesi ton? Haloo, älä mene siihen. Tämä on oikea. Tää on helppo. Tää on helppo. Mitä? Miten sä tolleen tipuit siitä? Miten toi oli niin lähellä? Mä olisin kuollut. En ymmärrä tätä kenttää. Se kosassa noin mustiin, joo. Tosta noin. Vielä kuinka paljon vielä on jäljellä? Silti. Kenttiä. Ei! Mä laitan tästä videon paussille. Mutta hei, mä en ehikään kaikki anteeksi, mä en ehtinytkään tehdä tätä banaanikenttää. Anteeksi niin paljon, mutta mä lupaan, että jos mä lupasin, että jos te haluatte tehdä tämän lopun videon, niin jos te haluatte sen tehdä, voitte tehdä. Jos te ette halua, niin ei teidän tarvi silti tehdä. Heippa kaikki, nähdään huomenna.